Kauheeta. Eikö ole? Eikä se jää näihin lääkeaineisiin. Tiikeristä jää sen lisäksi ihan vaan sisustuselementiksi jotain taljoja. Sitten niistä tehdään koruja hampaista ja kynsistä. Anteeksi, mitä sulla jalassa? Tossut. Siis onko sulla tiikerin päät kenkinä? On. Niin, asusteita tehdään, kenkiä, laukkuja tehdään tiikerin nahasta. Ne nyt on vähän harvinaisempi, mutta tehdään kuitenkin. Kohti niitäkään ei enää ole. Millä sitten kävellä?